Hyvää päivää ja tervetuloa Kourakoiden ensimmäisen videon. Minä olen Vilkeri ja minulla on tässä kaverina... Ninja. Ja tässä vlogissa tai vlogissa ihan miten vain, me kerromme mitä me aiomme, mikä on tämän kanavan tavoite. Ja ensinnäkin, mulla on tämmöiset paskat kengät ja lunta on semmonen 30 senttiä. Niin. Tuolla on vielä enempi. Sinne me ei lähdetä. Niin justiinsa. Mutta kuitenkin. Minä olen tietokonepeluri ja minun puolelta tulee semmosia strategiapelejä ja muunkinlaisia tietokonepelejä. Ja No minä olen Xbox-pelaaja, multa tulee vähän kaikkea, mitä Xboxilla nyt tulee. Voi pelata ja näin poispäin. täällä on polveasti lunta. Ihana. On täällä kyllä enemmän kuin se 30 senttiä. Joo, polveasti. Kattokaa nyt. Siinä on minun polvi ja siinä on lunta ja mulla on kenkä tuolla. Joo. Mitä sä teet, sä kun on paskat kengät? Niin justiinsa. Mutta Ja toinen paska juttu tässä on se, että mulla on farkut. niin justiinsa. Lopetetaanko tähän? Kävellään vielä vähän aikaa tällä helvetin perseessä. Tämä video laatu ei ole mikään paras, kun välineet on sitä mitä on. No ei kyllä äänikään, mutta parhaimpi. Niin videon laatu yleensä. Niin. Mutta välineet on sitä mitä on ja... Haters gonna hate. Niin just. Vitsi tämä kaalaaminen on raskasta. Uije. Täällä on yli polveen lunta, eikä mulla ole hanskoja kädessä. Vittu. Ui. Hui. Siunattu. Tietenkin sitä tuntuu, että siellä on paljon lunta. Ei yhtään. Joo. Ja minä luulen, että mulla on mustat housut. Ja minä, että mulla on mustat farkut. Joo, mutta eiköhän lopeteta tähän. Tilatkaa, tykätkää, kommentoikaa, kaikki on vapaaehtoista. Ei ole pakko, mutta saa käyttää hei.